Katso minun, silmät ei pyöri! Mitä tapahtuu? Herra yliluotanti, narttu! Narttu? Aivan viinu! Jumalauta mulvaani! Olette perversi! Mitä vittua täällä tapahtuu? Jumalauta! Käytetäänkö palvelu kääkärä luuttaa? Mitä nyt tulee koskiinni? Ja kukas? Saatana! Te olette! Elisa! Mikä? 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 Elisa! Tiedättekö te, missä Pekka on? Mies! Onko näkynyt Pekka? Ei oo tullut Pekkaa, ainakaan meikäläisen. Muistat? Ei ole näkynyt Pekka! Ei ole näkynyt siis Pekkaa. Teillä on siis Pekka Luukas. No niin, katsokaa minua. Katsokaa minua. Teillä on siis henkilö nimeltä Pekka Hukas. Kyllä. Meillä ei ikävä ole havaintoa tästä teidän Pekastanne, mutta voimme aivan luonnollisesti auttaa tätä etsimään tämän kyseisen Pekan. Se on meidän tehtävämme. Vai mitä miehet? Miehet! Saattakaa tämä viettävä leidi! Viette kampajat! Ei näin! Suojelue!